Hyvää päivää kaikille teille todellaisille meikäläisille, niin mä oon PPP Paralleli ja sori, että mä en saanut ladattua mitään videoita viime viikolla. Meikä oli kone taas vähän reikistä, eli se on tehnyt tota nyt ihan älyttömästi viime aikoina, että mun pitää kohta varmaan sitten hommaa uusi, mutta nyt mä taas teen videoita ja tällä kertaa me tehdään tällainen imitaatiovideo. Miettikää niitä esimerkiksi Lakon imitaatiovideoita, mutta meikä tekee vähän erilaisia imitaatioita, niin mä veikkaan, että tästä tulee kuitenkin aika erilainen video. Eli eipä siinä muuta olekaan kuin, että let's begin! Hi everybody! Welcome to my video where I do impressions of people! I mostly do people who speak English, so this is really stupid to put on a Finnish channel! Hi everybody! Hei pojat! Luotoa! Tänne poika! Ja huomenta poika! Gosh! Where is the boom? There was supposed to be an earth shattering a boom! Giggity giggity goo! Alright! He's Quagmire! Quagmire! Giggity giggity giggity! Let's have sex! Hei, me ollaan menossa leffaan, haluatko sä lähteä mukaan? En minä taida tulla. Ei minusta siellä mitään hupia olisi. Varokaa heikkoa jäätä. A Jedi wanna become. First take off your pants you must. Young handsome men do the likes. Smeagol loves masters. Lur, we hate some very much. But masters not. No, masters evil. They want to get your precious. Precious. Gly score. Gly score. Oh, I am a 80s action movie star! Oh, also, for some reason I am the governor of California! Utelias, utelias, Billy! Wow! No, siinä oli aika paljon kaikki ne imitaatiot, mitkä mä osaan niin hyvin, että mä uskallan näyttää niitä teille tässä kameralla, jotenka toivottavasti, että tykkäsitte tästä videosta. Jos tykkäsitte, niin jättäkää toki tykkäys ja kommentoikaa, että mitkä teidän mielestä oli parhaat imitaatiot ja mitkä teidän mielestä oli ne huonoimmat, koska eihän ne kaikki mitään imitaation Picassoja ollut. Tilatkaa kans kanava, jos ette ole tilanneet ja haluatte nähdä lisää meidän videoita tulevaisuudessa. Eipä siinä ole muuta sitten kuin enää kuin, että ensi kertaan todella tavataan, moro!